Se on raikas ilma. Täällä on vähän savua. Moro. Marista. Terve. Arno. Joo, noin olla. Nyt sä oot ollut 15 vuotta täällä. Ei mä oon nyt ollut 6-7 vuosi lähtee. Okei. Täällä se aika menee. Joo. Mistä sä istut? Mä oon kuulemma taposta. 3 taposta. Niin, vahvasti eri mieltä kyllä. Mikä se tapaus oli? Mitä silloin tapahtui? Jos mulla ei olisi ollut edellistä murhatuomioa, ei edellistä tappotuomiota, niin olisinpä käynyt poliisilaitokselta ulos. Ei ole tämä. Ja sulla on tätä ennen murhatuomioa ja tappatuomioa? Joo, viimeis oli murhasta ja Joo. sitä oli tapposta. Voiko sinä puhua yhtään? Mitäs niistä? Mä oon mä en ressaa mistään pikkuasioista. Mä otan rennosti vaan. Niin se pitää ottaa. Mä en koe, että mä oon linnassa. Mä osaan sulkea tämän vankilarikista mielestäni pois. Tää pitäisi vapauttaa myös, mutta nämä Suomi aistitti paskat. Sen takia, kun on 2 henkirikosta, niin tuomitti syyttäjä. Se kun ei ole mitään, niin on jotain. Tässä on nyt jotain. Siinä on se pian mahdollisuus. Ja kuitenkin se todetaan, että itse kykenevä tekemään sen. Se on voinut tehdä. Yritti itsemurhaa koko ajan. Mitä on se, joka kuoli? Joo. 2 viikkoa aikaisemmin se oli ambulanssi samaan paikkaan, kun se on terjaa pois siltä ja poliisista. Yritetään vittua siitä. Ja sua syytettiin siitä? No, hän sai sitä tuomiosta. Tunsit sä ton? No, se oli asun mukaan. Se asui sun mukaan? Ja se löytyi kuolleena ja sitten soksi? Niin, ja se oli sitä hätäkeskukseen. Joo. Mä ajattelin, että ei tässä mitään pahaa, kun mitä tein. Miten sä oot tappanut sen sitten tuomion mukaan? No, sitten ei kukaan oikein osaa sanoa, että se on se ekaus, siinä ei ole mitään todisteita, kun ei ole. Mä oon niin taitava, kun on hävittää todisteet sieltä, että mä oon tehnyt niin täydellisen rikoksen heidän mielestään. Ei vahingossa sellaista vaihtoehtoa, että se oikeasti on tappaa niitä itsensä, niin kuin se teki. Ja sun vuodessa... Miten se oli sitten kuollut? Oliko se niinku... Se oli vissiin tosta, josta veittilä käynyt läpi kirjasta. Niin se oli itse lyönyt? Niin. Ei tehdä 6 Sen takia mun vanhat henkirikokset, niin sen takia mä oon tässä. Mikä se edellinen murhatuomio, niin mitä siinä tapahtui? No, sekin oikein ristiriitainen. Se oli se vähän. Yhtä kaverin vähän autoja pyysi kylään. Ja siinä viikkoa ryybälskeltiin ja muuta kaikkia. Sitten jossain kohtaa se huomasi sustautui varkaaksi. Niin se osoittautui varkaaksi? Niin mä en tykkää kotirospuista. Eli 2024 saakka sulla on tuomio? Se menee nopeasti kuin aika. Joo. Thank you ja kyllä se siitä. Yes. Pojalle terveisiä, jos katsoo. Mutta sillä tietysti.